kovaa päästä vähäksi aikaa taas ulos tänne vähän vilpooseen, kun siellä sisällä on nimittäin niin kuuma, mutta niin ihana. Olette siis suorassa lähetyksessä ja aiheena tänään on Stratovarius I&I ja muitta mutkita. Tänäänhän musiikki on kaikista tärkein. Jatketaan Stratovariuksella ja Speed of Light. Kiitos paljon. Täällä istuu kaksi nuorta salskeita miestä. Kuka sinä olet ja mistä? Joel Helsingistä. Ja miltä meno on vaikuttanut näin pitkälle? Ihan mahtava. No niin, onko sulla nyt herännyt joku kysymys, niin kuin sanotaan? No joo, no, nyt on hirveästi noita keikkoja, niin miksei alaikäisillä ole enemmän? Jos minä nyt vastaisin tuohon, eli siis mehän kyllä soitetaan alaikäisille. Eli ilmeisesti sinä olet silloin alaikäinen, joo, kun tätä kysyt. Niin mutta se on aina kiinni järjestäjästä ja keikkamestasta. Eli jos järjestäjä haluaa myydä alkoholia, niin silloin se on yläikäistä paikka. Me ei valitettavasti voida tehdä sille yhtään mitään. Et, meillä on alaikäistä keikkoa. Helsingissä ei ole, Turussa oli yksi. Tampereella on sitten maakunnissa on kyllä isot mestat, niin ne on yleensä alaikäisille. Mutta okay, kuten sanottu, niin me ei valitettavasti voida tehdä sille yhtään mitään. Joo. Lupaat varmasti olla vannoutunut fani niin pitkään, että pääset mihin tahansa. Joo. No niin, täällä voinko mä vähän nojata taaksepäin, sanon seuraavaksikin, että kuka olet ja mistä? Mäkin olen Marko ja Helsingistä kanssa. Ja onko päässäsi vilahtanut kysymyksen tynkää? No, millä tavalla teidän mielestä musiikki on kehittynyt tässä sen aikana, kun olette yhdessä soittanut? Ei millään tavalla. No niin, lyhyt ja ytimekäs kysymys ja vastaus.
mun mielestä varsinkin Destiny-levy on ihan uudenlaista musaa meillä ainakin. Siellä on paljon sellaista, mitä me ollaan koskaan tehty. Toisaalta kaikki levyt, mitä me ollaan tehty, niin niitä ei ole sinänsä suunniteltu. Eli me on vaan tehty biisit ja sitten tehty se levy. Koska mä ainakaan usko sellaiseen väkisin tekemiseen. Eli sanotaan, että nyt me tehdään tällaista musiikkia, se ei toimi. Se pitää tulla luonnollisesti, se on kaiken A ja O. Meillä se vaan kesti vähän kauemmin kuin muilla. Mut kiitos silti. Kiitos itse. Mäpä olen siirtynyt sitä ihan eri paikkaan, kun sanot, että nyt uudella levyllä ollaan tehty ihan uusia asioita, niin minulla on täällä vielä nuorempi mies, joka kertoo nyt nimensä. Nikolas. Ja tämä mies on siis ollut jo mukana teidän levyllä. Cantores Minores -kuoro on kuoro, jota hän edustaa tällä hetkellä. Kyllä. Minkälaista oli ollut Stratovariuksen mukana soittamassa ja laulamassa ennen kaikkea? No se oli tosi hauskaa, että ihan sinne meidän Suomen kiertueelle tuli jo sellainen viesti, että haluatko tulla tonne laulumaan. Ja sitten mä pyysin jotain kavereitani mukaan, koska tarvittiin katsoa lisää porukkaa. No niin, ja mitä mieltä olitte Nikon ja kavereitten tekeleistä? Siis tämä mies on loistava laulaja, juuri sellaista mitä me haettiin. Hän on just, joka laulaa tämän Destiny-levyn alun yksin. Eli haluaisit sä, jos pojat nyt sanois, että no niin, että tuu mukaan meidän maailmankiertueelle, lähtisit? Kyllä, varmasti lähtisin. Tervetuloa vaan! Ei yhtään painetta. Annetaan Nikolle aplodit. Kiitos paljon. Kiitos. No niin, ja kun siellä Pasilan päässä sitten taas pöllöuutiset vähän vainoo meitä, niin me mennään kohtapuoli niihin ja tää ei kuin jatkuu vaan.